안녕하세요. 저는 위봄베이입니다. no niin, se siitä Koreasta sitten. Ei, mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, missä mä opetan suomeksi korean aakkoset ja jotain alkuun. Ehkä vähän pidemmällekin, silleen briefispaketissa aika paljon. Koska mä oon itse nyt 2 vuotta sitten hiukan yli opettelin internetin kautta eka kertaa. Ja siellä on kyllä ihan hyviä videoita, mutta ei kyllä suomeksi mun mielestä. Ja sitten mä ajattelin, että mä en ole vielä mikään hyvä, mä pystyn puhumaan koreaa oikeasti hirveän paljon. Mä olin Koreassa vuoden vaihto-opiskelijana, joten sen takia se alkoi kiinnostamaan. Sitten mä Suomessa tapasin korealaisia ja sitä kautta mä hiukan ennen jo treenasin ja sitten mä niiden kanssa aloin puhumaan. Ja ne opetti mua, vaikka me sitten paljon puhuttiin englantia, mutta se oli hyvä, kun hankkisi korealaisia kavereita. Ja sitä kautta mä ajattelin, että ehkä mä voisin jeesaa jotain muuta, miten pääsee alkuun. Koska se on tosi helppoa. Mä opin viikossa yksinään internetistä lukemaan koreaa. Mun mielestä se oli aika hyvin. Se ei mennyt kauaa, koska korealaisia aakkosia mä en tiennyt, niitä on kans tosi vähän. On niitä jotain 30, mitä mulla tässä paperillakin näkyy sitten. Ja ei mitään pidemmittä puhetta, niin aloitetaan. Ja tosiaan, tässä saattaa tulla virhe ja mä selitän nämä omalla tavalla. Mä aion käyttää sellaista, kun mä ajattelin, että mä olisin ymmärtänyt, jos joku olisi mulle kertonut silloin aluksi. Jotain, mitä mä olisin itse kaivannut. Esimerkiksi, kun aloitetaan tästä näin. Nämä on siis hanguleita, eli korealaisia toi noin aakkosia. Ja tosiaan, toi on niin sanotusti H. Se vähän jotenkin näyttääkin. Miettii, että en tiedä, H-ta. Eli se on H. Ja mulla on tässä näin näppäimistö sitä varten, että koska mun kirjoitus ei näytä ehkä ihan oikealta, niin tätä kautta sit pitäisi näyttää vähän paremmalta. Voit aina tosta tsekata, mitä mä selitän täällä. Ja yritän muistaa sinne laittaa kanssa. Niin, eli tällainen ympyrä, isompi viiva, pienempi viiva, sitten tulee H. Ja tosiaan se myös tehdään tuolla pikku pystyviivalla. Mutta mä en ole ikinä sitä ainakaan kirjoittanut, mutta kyllä se nyt tekstistä huomaa heti, kumpaa käytetty. Sitten seuraavaksi tulee tämmönen. Se on niinku N. Ääntyy ihan samanlainen. Ei pitäisi olla mitenkään hirveän vaikeita. Sitten neljö on M. M-kirjain. Se on kanssa painaa näppäimistö, jos vahingossa M. Mä juttelen näppäimistön käytöstä myös lopuksi. M. Ja tosiaan, mä ajattelin käydä nämä aika nopea. Tää on ehkä vähän liian nopea tahti, mutta en mä osaa opettaa, niin mä nyt haluan tehdä lyhyen videon. G. Eli tosta tuli vähän, se voi tulla kaari, mutta niin kuin tuolla ylempää mä oon yrittänyt näyttää, että se on enemmän tommonen. Se voi olla ihan suora tuommoinen kulma. Et sekin vähän kaartuu sit esimerkiksi, jos se on niin lause alus yksinään. Sitten se kaartuu. Mutta sitten tulee tuommoinen kulma, kun siihen tulee joku muu kirjain sen yhteen. Sitten kun se jatkuu jollain. Sitten kun se ei ole yksinään. Tai sitten sen taakse voi tulla joku, niin sitten se on myös tuollainen käyrä. Vähän huonosti selitetty, mutta ehkä siitä nähdään sitten myöhemmin. Ja sitten kun siihen samaan tulee tuommoinen viiva, se on ihan muuten saman näköinen, niin sitten siitä muuttuu K. Ja tämähän näissä on kans niinku aika jotenkin järkevää, että toi on niinku ihan samanlainen, mutta sitten kun siitä tulee yksi viiva lisää, niin sitten se muuttuu tuommoisesta vähän pehmeästä G:stä niin kovemmaksi äänteeksi K. Ja mun mielestä G:llekin on sen ääntäminen ei mene ihan niin kuin G, vaikka mä käytän sitä itse silleen aika lailla, että se on G. Se voi hiukan vaihdella, mutta sitä mä en ole niin hyvä, mä en sitä osaa selittää tarkemmin. Sitten tulee tämä. Tämä on nyt T. Siinä on yksi viiva tuossa keskellä, niin se on T. Ja nyt mentiin toiseen suuntaan. Mä
näytin vaan tässä järjestyksessä, eli tämä on sitten D. Koska sitten on viiva pois, niin sitten tulee se pehmeämpi ääni. D:stä muuttuu D. Joo, nyt skipatti vähän, missä se oltiin. Sitten otetaan. Ai niin, mä en ole pitänyt tätä mukaan. Tolta näyttää T. Sitten aina sormet väärässä paikkaa. Toi on D. Se jostain sanoo englanniksi C, mutta se ei pidä paikkaansa, se vaan näyttää siltä. Se on yksinään, se on D. Ja nyt ollaan P:ssä. Eli tämä on aika lähellä niin kuin sitä oikeeta. Tuo on niin kuin pehmeä B. Sehän näyttää siltä. Se voisi olla siltä vaan tuo tommonen ja se on enemmän kulmikas. Sitten tässäkin miettii, toi on pehmeä B, niin kova B. Tässä nyt ei ihan päde se, että tulee lisää viivoja. Sitten tulee ton näköinen. Vähän tommonen enemmän viivoja. Sitten tulee kova P. Kyllä nekin on helppo sitten oppia. Tolleen. Mitäs sitten? Mennään sitten J:hin. Eli J on tällainen, missä ei tuu tiitti. Ja tää on niinku tsiut. Ja se sanotaankin silleen, se on vähän semmonen J ja Z:n toi noi sekoitus. Siis aina se kirjoitetaan, jos se käytetään näitä meidän aakkosia, niin J:llä. Mutta se ääntäminen on kyllä monta kertaa niin kuin tosi Z-mainen J. Jotenkin tsonun tsiut. Sillä tavalla. Ja sitten, kun siihen tulee tämä tiitti tänne päälle, niin silloin tässä kans siitä tulee tavallaan vähän kovempi ääne, mutta se on niinku CH. Ja tää on nyt ensimmäinen, missä niinku korealainen kirjain, yksi kirjain kääntyy kahdeksi. Näitä olisi jonkun verran. Ja pisin on yksi kirjain on niinku kol, onko se, tai kirjain yhdistelmä. Ei kun joo, yksi kirjain, niin on kolme kirjaimet meidän kirjaimissa. Niin sillä tavalla, ja kun korealaiset menee silleen myös päällekkäin ja tolleen, kun tuossa näkyy vähän tolleen päällekkäin, niin ne saa paljon lyhyempää, niin kuin enemmän juttuja. Ja niiden sanatkin on silleen aika lyhkäisiä välillä. Ainakin verrattuna Suomeen mun mielestä. Ja tosiaan, tuossa on tämmöinen tiitti. Tiut on sen kirjaimen nimi. Tuossa halpaa näköinen niiden nimet. Mikäs sitten? Sitten on S. Tää on vähän sama, yleensä vähän pienempi, ilman tuota viivaa, niin se on S. Ja täällä on sitten semmonen, että toi noi yksi erikoisuus. Mun täytyy puhua siitä, kun toi noi, otan nyt tähän, tässä on tää H, sitten tohon tulee A, siitä vielä puhuttu, ja sitten T, tai S tulee tänne. Niin sitten kun tää on niinku täällä alla tää S, niin sit muuttuu niinku äänteeksi T. Et näissä on tämmöisiä tapauksia, että sit kun se vaihtaa paikkaa toi S tonne alle, eikä ole ensimmäisen tällaisessa, miksi mä kutsun tätä tällaiseksi kirjoituspalikaksi, eli aina, jos tehdään kirjoittavaa ihan mitä vaan, jotkut menee yhteen ja jotkut ei, koska ne on tietyt, mitkä menee yhteen. Niin sit yhteen tällaiseen mahtuu aika monta sen perusteella, että sä tiedät, mikä sinne voi sopii. Tolleen mä sain nyt sinne neljä, koska noi menee peräkkäin. Niin toi on niinku tommonen yksi palikka. I'm sick and tired of it. Mitä mä kirjoitin? Nolla. Okei. Okay. Niin silloin, jos toi viimeinen nyt tois toi S tuolla, niin toi on niinku nolt. Se ei oo nols, se on nolt. Mut sit jos tää S on tässä näin niinku ensimmäisen, niin sit se on niinku son. Niin. Sit se on, kun lausutaan S.
Joo, siinä oli S-stä hiukan erikoisuutta. Jotkut menee niinku ihan perus, mutta sitten on tällaisia. Mitäs sitten? Joo, no tää on vähän vastaavallinen kuin S. Tää on oikeasti niinku R kautta L. Korealaisethan ei oikein sano niinku sellaista vahvaa R ollenkaan, vaan se on just kun tää on R ja L, niin siinä käy sitten silleen, että se on sieltä vähän välistä ja molempia. On se sitten kuuluisi siinä jossain englantilaisessa sanassa olla R tai L, niin se on vähän siitä välistä. Joku Roni. Mä en edes osaa itse sanoa sitä, koska itse on niin eri, mutta ne pystyy vetämään se niinku samaa. Ja tämähän muuttuu sitten kans silleen, että sitten kun tämä on ensimmäisen siinä lauseessa, niin sit se on niinku aika semmoinen R-mäinen run. Mut sit kun se onkin tää alla, niin sit se on aika L-mäinen alla. Se muuttuu niinku siellä perässä tosi L-ksi ja alus R-ksi. Ja siis ei myös pelkästään lauseen alus, vaan toi noin, jos se on niinku tässä palikas alus. Mä en tiedä mitä mä kirjoitan, mä en osaa mitään esimerkki sanoa vetää randomisti. Nyt angran. Eli sit aina se on se, jos se on se palikan alus tai palikan loppu, eli se mihin tulee niinku ylhäältä alas tai sillä tavalla noita kirjaimia, niin sen mukaan, että onko se R vai L ääntyy. Ja sitten on mitä mä nyt? Smalla. Niin sit jos on, no nyt tota suomalainen sana halla, niin tässä näin, koska se on niinku toi ensimmäinen on L, siellähän näkyy halra. Tuossa sanotaan, että koska toi olisi niinku ensimmäisen, niin sen pitäisi, ai niin, näin, toi R on tuossa palikan ensimmäisen, niin sen pitäisi olla R, ja tuossa on, oho, tuossa on alla, niin se ääntyy niin kuin L. Mutta sitten kun ne on yhdessä, niin ei mun mielestä sitä sanota niin kuin halra, vaan se olisi niin kuin sit sen mukaan, mikä aloittaa, se eli halla. Mitä jos se olisi sitten silleen toisinpäin? Raha. Halla. Ei se mene toisinpäin, niin tietenkin. Jees. No niin, siinä oli konsonantit. Tästähän tulee pitkä video. Mä pääsin vasta alkuun. Mä oon ihan innoissani. Tää on A. Mikä A on? Tosa. Joo. Se on A, tommonen viiva. Tää on aika helppo. Suora viiva on I. Näissä ei ole hirveästi mitään erikoisuuksia ennen kuin tulee näihin. Mutta nekin pysyy noin niinku käytännössä samana. No sitten tulee taas, kun on kaksi tollasta, niin tulee tupla-ääne. Ja nyt näihin vokaaleihin, missä on nämä suorat viivat, niin ne, missä on enemmän kuin kaksi viivaa, niissä on, ne ääntyy niin kuin kahdella kirjaimella. Eli koska tämä on nyt y u, ja se on yleensä sitten, kun näissä vokaaleissa on kaksi, enemmän kuin kaksi viivaa, niin silloin se alkaa yllä. Ja sitten pitää tietää, mikä toinen. Ja tämäkään nyt, oho, mähän kirjoitin tätä väärin. Joo, sori. No niin, siinä tapahtui virhe. Joo, YO, koska tämä merkki on O. Eli siihen tuli yksi viiva, niin siihen tuli Y, jo. Mutta sitten kun se on niin kolmelle viivalle, niin sitten kun se on tolle yksi, ylhäältä yksi tolle, niin sitten se on O. Sitten otetaan seuraavaksi
Joo. Vai uu. Niin, no, helppo tähän ottaa perään. Alaspäin tää sama. Niin sit se on U. Tää on nyt se U. Ja sit kun on yksi viiva alas, niin kun tarvita, se on U. Joo. Ja sitten mennään. Joo. Tää on nyt ensimmäinen, mistä tulee sit kolme kirjainta yhdestä. Meneekö tää nyt oikein? Joo. Joo, menee oikein. Joo. Eikö se nyt noin olla? En mä näitä kirjoittanut hirveästi. No toi sana on jo, mutta se on niinku lausutaan jeo. Yeo. Jeo. Eli siinäkin se alkaa yllä, kun on enemmän viivoin. Ja tähän mulla ei nyt ole mitään sääntöä. Näitä yli monta näin pitää vaan opeta. Joo. Toi on niinku, kun tohon suuntaan tämä viiva on sit eo, niin siitä tulee taas se, että y, joo. Mut tässä on nyt semmoinen, kun tuolla on jo o, niin tämän lausuminen on vähän niinku eo, joo, mutta sekin on todella oomainen. Siis nämä on tosi lähellä, mutta silti ne erottaa monta sanaa. Niin kuin sanoisi, käytetään eri, koska siinä on hiukan eri lausuminen ja se sopii siihen eri tavalla. Niitä sitten oppii pikkuhiljaa, kun käyttää, tietää sanan. Niissä menee edelleen sekaisin, kun ei siitä lausumista oikein kuule, että kumpi o se on. Niin sit, mutta sitten vaan niin kuin ehkä näkee niistä muista kirjaimista, että kumpa menisi mieluummin ja mitä siinä voisi hakea. Ja kyllä sitä sitten alkaa muistamaan. Sitten tulee, niin, tuo oli A, se oli yksi viiva alas oikealle. Ja sitten kun tulee kaksi viivaa oikealle, niin sitten se on taas perus Y tulee ensin ja sitten A. Ja. Sitten tulee tämmöinen, kun on H-mallinen käytännössä. Vähän pitäisi olla kapeampi. Voisi taas näyttää. No siinähän se olikin. Ae. Tää on niinku ae. Eli we. Tja. Jae. Ae. Eihän sit siihen nyt tullut yytä. Vai. We. Ai. Nyt iskee itselläkin päälle katsoa, meneekö oikeesti. Jos mä mietin V, vai. Joo, sieltä se tulee. Joo, ai. V. Kalle. Kalle. Niin, sekin on vähän semmonen Kallae, AE, OE. Ehkä enemmän E kuitenkin, mutta tässä pitää sitten jo ääntyttää A hiukan. Muuten se menee liian E-ksi. Niin, ja tämähän on sitten niinku E. Et sit kun nyt tuli yksi viiva enemmän, mutta toi ääntyy pelkkään E. Siinä on yksi kirjain, vaikka siinä on kolme viivaa. Se on vähän eri. O tuli, o, joo, ju, ju. Niin sitten on vielä U. A, U on tuossa, mutta sitten on myös vähän sama kuin tuossa O-jutussa. Niin sitten on tämmöinen U, U. Yksi viiva, tämä on vähän sama kuin tämmöinen eri, on yksi viiva, ja tässä täytyy kahdella. Tämä on niinku kans, tämä on käytännössä U, mutta se on vähän semmoinen U, U. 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 Niin sillä tavalla. Siinä sitten olikin ne perus. No pääsee jo pitkälle, mutta kyllä sitten niinku näistä tuplista pitää tietää se. Näitä on viisi kappaletta. Eli tuossa menee pehmeät P tuplan. Noi tuplan.
No, pistää ne tonne, niin näyttää miltä ne näyttää. Ne on näppäimistössä peräkkäin, shifti painon malli saa nätisti. Ja näiden juttu on se niin kuin mun mielestä, että mä oon kyllä huono näitä ääntämään, mutta miten mä aloittaisin, niin näistä tulee semmonen, näitä harjoitellaan, mutta toi noi, se on niinku kovempi ääne. Tuosta tulee lähemmäs kovaa P:tä, vaikka nämä on näitä pehmeä ääntejä. Nämä on nämä kaikki. Noi on ne jiit, niin niistä, no, niistä mä en tiedä, miten tulee kovempi. Ne pysyy vähän niinku samana. Sitä mä en osaa selittää. Mutta tosta tulee niinku semmoinen kovempi P, lähempi. Tosta tulee lähemmäs T:tä. Ja tosta tulee lähemmäs K:ta. Se. Ja toi. Toi on vähän sama kuin toi J. Mä en tiedä miten se niinku muuttuu. Sojo, sojo. Mutta sitten, kun nämä tulee välissä eikä alussa, niin sitten ne on vähän niin kuin tupla konsonantti. Eli esimerkiksi pappajo, mikä on toi noin kiireinen tai busy, niin silloin siinä on toi tupla pappajo. Niin se siellä välissä se ääntyy tuplakonsonantti. Ja S-säkin tulee silleen ihan perus sitten, että mä en taas keksi mitä siinä jotain esimerkkiä, mutta silleen pysyy S-nä. Oh, hei, on kaksi vielä vähän vaikeampaa tuommoista yksittäistä jäljellä, unohtus. Nyt on erikseen. No, tää on niinku tosta versio, mutta tuli yksi viiva lisää, mutta hävikin toi O, niin tää onkin pelkkä J. Tää jännä, että sitten tulee viiva lisää tänne. Niin siitä tuleekin je. Ja mä pistin tonne nyt ton tyhjän äänteen, kun se kuuluu tuohon eteen aina. Sitä ei kirjoita ikin. Montaa näistä ei kirjoita ikin tällainen tyhjästi. Ilman jotain aloitusjuttua. Mä koitan sen selittää vielä sitten kohta. Ja joo. Tähän tulee nyt yksi viiva lisää, niin tähän tulee se, että se muuttuu tosta siihen, että siihen tulee se y. Jae. Ai, jae. Yksi viiva lisää ja tulee y eteen. Jep. Tommoinen. Ja sitten voidaan puhua tästä näin, tästä ympyrästä. Mä en tiedä, mikä se. Oliko se joku nimi? Katsotaan, antaako sitä joku nime? Iun. Iun. Ja sen nimi on Iun, koska kun tää tulee palikan alle, niin se antaa NG-äänteen. Sitten tulee NG. Ja sitten kun tää on alussa, niin se ei ole mitään. Se ei vaikuta siihen toi noin ääntämiseen mitenkään. Se on kirjoitusasu ja se tekee niistä paljon järkevän näköisiä. Ja se oppii kyllä mihin se kuuluu. Ja sitten nämä tietyt vaatii sen. Tietyt näistä ei voi aloittaa uutta sanaa ilman tota. Esimerkiksi se on. Nämä kaikki vokaalit vaatii. Ihan jokainen näistä vaatii ensin tämän. Sulla pitää olla aina tämä, jos sä kirjoitat vokaalin aluksi. Mä nyt pistän ihan aina väliin, joten siitä näkee, että toi pitää olla, koska muuten ne näyttää tällaisilta. Niin siinä on ajateltu, että halutaan toi noin, toi jotain, ne näyttää kivalta ja toimii hyvin. Niin kuin toimikin. Kaikki vokaalit vaatii aluksi eteen ton, aina kun kirjoittaa. Ja sama myös välissä. Jos niissä ei tule konsonantti. Siinähän on se nyt sitten, että jos tuohon tulee konsonantti, niin sitten ne konsonantti korvaa ton toi noin nyahe.
Se korvaa ton noin tyhjän äänteen. Ja sitten kun tämän tyhjän äänteen voidaan tehdä NG, toi noin loppu, Nyaeng. Toi on nyt aika vaikea lausu. Voisin tehdä joku hang rang. Siinä on toi R, koska se on ensi, A tulee perään vokaali, ja toi nyt kun satoa alla, niin se tekee NG äänte rang. Hang rang. Yang. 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 Toi on aika vaikea lausu mulle. Niin. Eli. Sitten voitais. Tuossa tulee varmaan, mä kerron vielä lisää, mutta nämä. Eli sit, nyt käytin käytännössä kaikki yksittäiset konsonantit ja vokaalit, mitä on. Mutta sitten on vielä muutama, joiden yhdistelmä muuttaa sitä äänet. Ja näissä on se, että tähän eteen tulee sitten kaksois-V. Tässä näistä akkosista puuttuu niinku F. F korvataan aina yleensä, jos tarvitaan jotain ulkomaalaisia sanoja, F korvataan koolla P-llä. Eli niin kuin Suomi, Finland, Finlandy. Se on, alkaa P-llä, Finlandy. Ne korvaa F-n P-llä, sitten V löytyy kyllä sitten tällä tavalla. Sitäkin joudutaan ehkä joissain tilanteissa. Jotain muutakin kirjainta tässä nyt puuttuu, niin se kyllä korvataan. Mut niin, tästä tulee niinku kaksois-V. Eli aloitetaan tosta ensimmäisenä. Siinä on, nää on kans kaikki aina vokaalilla alkaa, eli siihen pitää olla toi tyhjä ääni ensin, koska se kirjoitetaan vokaali. Niin, ja sit tässä on kans kirjoitusjärjestys. Eli mun pitää nyt kirjoittaa toi aina toi alapuolella tuleva ensi ja sitten toi seuraava. Koska jos mä nyt kirjoittaisin tuon iin pystyviivan tuohon ensin. Ja sitten mä koittaisin kirjoittaa tuon uun. Niin se u menee seuraavaan riviin. Se on väärä järjestys, se ei sovi siihen enää. Eikä nämä vokaalit mene peräkkäin, kun se pystyviiva pitää tulla siihen perään. Elikkä tyhjä ääne u ja i. Ja tää on nyt, sit toi u pitää tavallaan unohtaa. Se pitää ymmärtää, että tässä yhdistelmässä se muuttuu kaksoisveeksi. Ja toi i jää, niin sitten toi vi. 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 Sitten tää on tyhjääne ja o, mut sitten tulee a, niin taas tää yhdistelmä, niin toi jälkimmäinen pysty, eli toi a, niin se ääne jää, ja tosta os muuttuu niinku tällä yhdistelmä kaksois v. Va. Ja siis tuon tyhjän äänten tilalla voi taas tulla konsonantti. Se voi olla N, esimerkiksi nyt, niin nyt se olisi nva, nva. Tai hua, pua. Eli se voidaan kyllä korvata, mutta tuolla on aina helppo näyttää, että se ei ole vaatimus siinä. Va. Sitten tämä on mun mielestä vähän vaikeampi ääntämisen kannalta. O ja i, niin tää on niinku semmonen we, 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 we. Siis sanotaankin v, kaksois v, e, kun se on semmonen we, we. Sä et voi sanoa v, vaan se on we, we. Se on niinku, mä olisin kirjoittanut ennemmin semmonen joku o, e, we, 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 koska se pitää olla semmoinen we-ropta, we, we, niin kyllä siis semmoinen pieni we, o, e, mä en kirjoita tähän mitään, koska we, we, we-ropta, niin kuin, eikö se ole lounni, we-ropta, I'm lonely, we-ropta, we, we-ropta. Sitä oppii sit, kun sen tulee vastaan, niin sit sä kuulet sen koko sana, siihen se sopii.
sitä kautta niin kuin sitä alkaa ymmärtää, että miten toi lausutaan. Toi hue, hue. Sitten tota vähän helpommin. Ve. Taas tämä kirjoitus menee, kun mä nyt löytäisin. Tämä ei ole aina helpoin. Ve. Eli tuossa sanotaan vae, mutta mun mielestä toi on kyllä niin kuin ihan täysin ve. Koska taas tuo alle u unohdetaan ja otetaan en äänne, muuten u2sv:ksi, ve. Sitten tämä seuraava on vae. Eli taas o. Tarvitaan vaan siihen aluksi, että saadaan muodostettu se. Nämä on ihan sellaisia nätin näköisiä, niin ne kyllä tunnistaa helposti. Ja sitten siihen tulee toi ae, niin se on vae, vae, ve, ve. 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 Eli vai. Toi tarkoittaa myös oikeasti vai. Se on ihan oikein. Vai. Sitten vo. Mä sanoisin, että tää on ihan täysin vo. Tässä ei ole sitä eo-äänettä, vaikka se on toi o, pysty o. Toi on u jää, mutta kaksosia sitten toi vo. Se on suoraan vo. Ja sitten tää on semmonen vähän niinku kaksi iitä, se on ui, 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 tsoi, tsoi. Kyllä se on niinku semmonen aika iimeinen. I, mut sit se, ei se nyt ole kolme on, mutta se on niinku ui, ui. Se on ainut näistä yhdistelmistä ja toi, mikä ei ota niinku sitä kaksoisveetä. Ui. Ja ue, ui, ue. Jep. Ollaankos me sitten päästy hyvään alkuun? Toivottavasti joku on ymmärtänyt, että ei ollut ihan turha video. Mutta mä ajattelin nyt vielä näyttää jotain vähän enemmän. Mä kirjoitin jotain sanoja tänne ja numeroin toiselle puolelle. Elikkä, tää voi olla, että jos katsoit mun video ensimmäisen ja tämän perusteella yrität, niin voi olla, että tähän kohtaan kannattaa kerrata ja alkaa jostain opettelee, koska no, on se nytkin ollut aika vaikeet varmaan, mutta nyt tulee vähän jotain jo vaikeampia, no numerot, mutta silleen, että se kirjoitus ja kaikki siihen liittyy. Niin otetaan nyt vaikka nämä numerot tästä näin nopea. Eli sinokorealaiset numerot on nämä il, i, sam, sa, o, juk, til, pal, ku, sip. Nämä on niin kuin lainattu, oliko se nyt Japanista vai Kiinasta, Japanista se taisi olla. Niin, mutta näitä käytetään tosi paljon kanssa. Niillä on tietyt, mihin ne sopii. On kaksi numeroyhdistelmää, järjestelmää. Ja tämä native, eli korealaiset natiivikirjain numerot. Hana, dul, set, net, tasot, josot, ilkop, jodolp, ahop, jol. Niin, näitä käytetään sitten eri juttuun. Ja nämä pitää molemmat opetella nyt ainakin tähän 10 asti. Kyllä niitä tarvii ja niillä pärjää sitten pitkään. Nämä molemmat saa niinku tehty sitten helposti. Nämä kaikki 11, 12, 13, 14, 15, ne menee vaan yhdistelemään näitä. Vähän niin kuin Suomessakin 15, ei kun ei se mennytkään. Esimerkiksi Suomessa on vaikeampi. Niin. Ja sitten tässä toisessa järjestelmässä, niin tässä sinossa pysyy niin kuin isoihinkin lukuihin. Se pysyy koko ajan silleen, että yhdistellään vaan niin kuin kahta numeroa käytännössä. Neljä, viisi, toi 5, 6, niin sitten se sanotaan sille o, sip, juk. Niin se on 5, 10, 6. O, sip, juk. Ja näitä mäkään en osaa, kun lähdetään yli 20. Sitten siellä tulee jotain erikoisia, ainakin ne kymmenet, muistaakseni. Mutta joo, ja tähän mä oon kirjoittanutkin. Eli näitä sinokorealaisia numeroja käytetään, näillä pystyy tekemään siis nopeammin isoja. Näitä käytetään päivämääriin, osoitteihin,
puhelinnumeroa. Eli ja näitä on helppo sanoa toi noin nopeasti. Kong on nolla. Sen voisi pistää tähän kanssa. Mä sen tohon. No niin, ei ole edes sormet paikkaa kymmensormijärjestelmässä. Noin, piti keskittyä. Se on myös pallo, mutta se on Ciro, niin kuin tuolla alhaalla näkyykin. Näyttää, että Ciro täällä. Kong. Eli näitä sitten, niin puhelinnumeron sanominen on aika helppoa näillä ja rahaa oppii silleen, kun siellä on niitä isoja setelejä. Tonni on ton, niin se on näitä sino numeroja ja sitä kautta oppii niitä isoikin, koska tonni on hiukan alle euro. Oliko se nyt niin päin? Joo, joku 80 senttiä, 70 senttiä. Niin, sä tutkit, että 10 tonneja helposti, niin sä opit ne isot sinonumerot sitä kautta, vaikka sä et opettelisi kieltä muuten, niin ne kyllä oppii. Ja sitten näitä käytetään laskemaan niin kuin, näitä natiivikoroja, esimerkiksi vaikka nyt niiden setelien määrää, ei niiden summaa, mitä rahallista, vaan määrää, että yksi seteli, kaksi seteli, kolme seteli, hana, dul, set, niin, kuinka monta seteliä. Ja ikä, pitää sanoa sun ikä, niin sit sä käytät näitä. Niin se on toinen. Kun Koreassa kysytään paljon ikää, niin sit sun tulee käytetty näitä natiiveja, koska sun pitää tietää ainakin sun oma ikä. Niin sit sä pikkuhiljaa opit sitä kautta, kun sä tiedät, ymmärrät sen oma iän, niin joudut käyttämään niitä, niin kyllä sit onnistuu jo näiden käyttäjien muutenkin aika hyvin. Sitten mä ajattelin vähän vielä tästä näin toi noin netin lukemisesta ja kirjoittamisesta ylipäätään. Täällä mulla on näitä sivuneita, jotain esimerkki perussanoja, mitä mä halusin tähän pistää, jotain mitä mä käytin paljon ja tuli tutuksi. Ehkä ajoista eli vähän liian myöhään, riippuen sanasta. No niin, siinä on nyt HA, N, G, U, E, U, niinku, mutta se on se U. Ja sitten kun tää tulee alle, niin jää Hangul. Hangul. Eli korealaiset aakkoset, niitä kutsutaan hanguleiksi. Hangul. Ja tossakin näkyy, että se translationissa muuttuu ihan uuksi, vaikka se on semmonen Y. Hangul. Sitten on H-A-N taas Han Guk. Eli korea. Niiden oma kieli, niiden oma maa on Hanguk. Hanguk. Kuk. Siinä on se G, on semmoinen kuk. Siinä on kaksi G:tä. G-U-G, kuk. Ja jotain muuta piti selittää näistä. Toi noin. Niin, näistä. Niin tästä. Joo. Eli kun nyt mä oon kirjoittanut kaksi kertaa ja kirjoitin han ja n tuli tänne alle. Mutta jos näette, tuossa on nyt toi ykkönen, hana, niin tässähän tulee se, että nyt kun mä pistän tähän aan, niin toi n tulee tuolta alta pois, koska toi a ei voi tulla yksin. Se tarvii joko sen tyhjän äänteen, sen ympyrän tai jonkun konsonantin. Niin sitten kun tuohon ei kuulu mitään, niin se hana. Mutta tietenkin sehän voisi olla, että siinä olisi se tyhjä ääne ja kirjoitettaisiin näin. Mutta se olisi tässä tilanteessa tyhmää sillä tavalla, että hana, kuin paljon helpompi on vähentää niitä kirjaimia siinä. No sit, se on kai jotenkin tiedettävää, että milloin se ei tule ja milloin tulee. Mutta joo. Sitten mun tämä korealainen nimi, mikä mun korealainen kaveri mulle antoi, ja mitä mä käytän nyt mun YouTube-tilissäkin, niin se on tää UI-yhdistelmä Vi. Tää on nyt tää Vi. Se on niinku, tää on sukunimi. Vi. Tää on ihan oikea sukunimi, ei mikään kaikista yleisin Koreassa, mutta on kuitenkin ihan kunnon sukunimi Vi.
Ja sitten tällä tavalla just sukunimi tulee niillä ensi. Ja sitten ihan tähän yhteen, ei ole mitään isoja kirjaimia, mitään erotuksia, mutta nekin on aika selkeä ne nimet. Niin kyllä sit, niinku, ja kun niillä on niin paljon niitä samoja sukunimiä, niin sukunimetkin käytännössä, kun se on Kim aina, niin sä tiedät, että mikä se osa on sukunimeä, ja ne on lyhyt. Sitten se nimi tulee perään, ja se oli nyt Pom B, mikä ei oikeasti ole korealainen nimi. Pom B, mun kaveri vaan antoi sen mulle, koska ei mun tarvi olla mitään oikeat nimeä. Siis sehän oli vaan nyt tällainen lempinimi ja hauska. Joten siitä tuli Pom B. Ja tämäkin on kirjoitettu tuolle Beom Pae. Niin kuin tästä näkyy, toi kertoo se, miksi se mun kanavankin siellä on toi Eo ja Ae. Koska tuolla tavalla se niin kuin kirjoitetaan ja sitten äännetään. Et sitä voisi sanoa pompe, mutta pompae, vibombe, vibombe, pae, vibombe. Niin. Ja sitten kun mä haluan sanoa, että mun nimi on Vibombe, niin mä sanon ip, ni, da. Ja tää on semmoinen formaali tapa, eli hyvin virallinen. Vibombe ibnida, mutta voi sanoa siis tietenkin ihan kelle vaan, kenelle esittelet ekan kertaa ipni. Ja Vibombe i e jo käy kans. Se on sitten myös virallinen. Ei ole ehkä kirjoitettu mihinkään lehteen sun nimeä tällä tyylillä. Vibombe ei ole. Tällä tavalla mä ehkä esittelin itteeni aika paljon kanssa. Ja yleensä mä sitten siihen eteen Zonnun. Ja tästä mä käytin joskus olla oikea nimeni. Ja tästä mun pitikin Irumi, eli nimi. Irum on nimi, tai niinku se partik, mikä se, miksi niitä kutsutaan, mä en tiedä, kun ei, siihen pitää tuota i. Mä en osaa selittää sitä, se on next level lesson. Mo, tässä on nyt se konsonantti, eli M tuolla ylhäällä, ei tule sitä tyhjää äänettä, ja nyt tulee tää kaksos V, O, mo. Niin siinä on se M, mo. Ja sitten tulee je, jo. Eli mikä on sun nimi? Irumi Moe ja Mo, je, jo. Ja niin kuin näissä näkyy, nyt tuli paljon tää tyhjä jää, koska tuossa on kaksi niin kuin vokaalia peräkkäin, niin ne tarvii ton tyhjän äänteen tuohon noin niitten eteen. Sama tää I aloitti, niin se tarvitti ton tyhjä. Ja tosta tuli R, kun se oli tuolla ylhäällä. Ja välisvokaali Y ja M pohjalla. Se on niinku menee kans noilla aika vuorotelle. Joo. Otetaan nyt tähän ja muutama vielä. Ihan perus Annyeonghaseyo, eli hello. Tätä kuulet paljon ja aina kun menet syömään tai mihin vaan. Tätä käyttää Annyeonghaseyo. Kavereillekin sanoo. Ja eikä ne pahasti, jos sä sanot se tälleen virallisella puolella. Aika harvoin mä sanon edes kavereille Anjong. Sitten mä sanon ehkä englanniksi, jotenkin se oli sellainen. Mutta Anjong, se oli jotenkin liian söpö tapa. Niin kuin sanoa kaverille moro. Anjong. Siksi mä sanoin vielä Annyeonghaseyo, niin mä sain siitä jotenkin semmoisen jotenkin normaalimman. Se tuntuu, että se on pitkä, mutta sen sanoo nopea sitten. Sen sanonut monta kertaa. Sitten mä opettaisin tämmöisen, mitä itse toi noin oppisi aika myöhään. Ja mä olisin silleen miettinyt, että tämän mä olisin halunnut tietää aikaisemmin. Että miten mä sanon, että mä niin kuin sorry. Että jos tapahtuu jotain, että mä tönäsen jotain vahingossa. Tai niin, mitä mä sanoisin sille? Koska ne luultavasti ei ymmärrä, jos no ehkä ne sorrin ymmärtää, mutta sille tää ja tää on aika vaikea sanoa. Niin siksi ja vähän pitkä, mitä tätäkään ei oppinut heti, mutta mun mielestä tää olisi hyvä ollut ja ymmärtää sitten jossain kohta vähän aikaisemmin. Koska kyllä mulla tuli tilanteen, että mun olisi pitänyt sanoa jotain, ja sitten mä olin vaan suomalaisen, olin vaan hiljaa enkä välittänyt, menin vaan. Niin. Mutta sorry, tse song hapnida. Ja tässä on nyt toi tse
Ja sitten tämä yhdistelmä, mikä on vähän vaikeampi sanoa, niin sen takia se olikin, kesti vähän kauemmin oppii. Tse song hapnida. Tse. Se alkoi tse. Tse song hapnida. Ja tuosta tulee ng, kuten tuo alla. Toihan näyttää nyt muuten toi alaosa H-lta, mutta se on niin paljon leveämpi. Ja sit, kun jos mä kirjoittaisin se sillä kahden viivasysteemillä, se näyttäisi eri. Mutta toi nyt S, O, N, G, eikä. Ja sen tietää myös siitä, että se ei ole H, koska siinä pitäisi olla vokaalivälissä. Ei S:n perään voi tulla H:ta. Niin. Niin siitä sen tietää. Siinä on ihan selkeät, että missä järjestyksessä ne pitää mennä. Tseson hablila. Daru, daun, daum, next. Elikkä sil lyö. Tästä mä voisin sanoa Siljo hap niitä, et mieluummin mä opettelin se sorri. Mä en ikin kuullu kenenkään muun varmaan käyttävä Siljo hap niitä. Siis, no ehkä pari kertaa, mutta toi noi Siljo lyö, Siljo hap niitä on niinku semmonen, se on se perus excuse me, mitä englantilaisittain käyttäis, mutta toi noi, kun ei ne käytä semmoista. Ei ne sano excuse me, että enemmän sorry, se on hamnina. Että silloin hamnina on vähän tommonen. Mutta kyllä ne ymmärtää sen. Ja sitä voi käyttää, ei kukaan sit pahastu, se on hyvin virallinen. Ja mä opettaisin sen silti, koska mun mielestä se oli se, kun mä en tiedä sitä sorry, mä tiesin tän. Ja sit kun mä halusin kysyä neuvoa, niin. Sit kun mä halusin kysyä joltain, kyllä mä sit aloitin tällä monta kertaa, koska silmä, ei ne välttämättä kuule sitä, mitä sä sanot ensimmäiseksi. Se on hyvä sanoa jotain. Sä aloitat jollain korealaisen sanalla, niin tää oli ihan hyvä. Ja sit mä pystyin vetämään jotain settiä perään. Et, se oli hyvä kysymisen aloitus, kun ei oli tiennyt, miten kysyin niin tarkkaan heti. Tää nyt on tämmönen, mitä itse tykkäs. Iko. Mohja. No niin, tää ei oo virallinen, mutta what is this? Sä voit kysyä kaikesta, mikä tää? Mikä tää? Mitä tää? Mitä tää on? What is this? Iko moja. Tostakin on paljon versioja. Iko moja ei oo. Virallinen Iko tsun moja ei oo. Tuota pystyy makkaa aika paljon. Mut Iko moja. Aika semmonen, sit kun heität kaverille. Sä voit heittää kovaraa se kaverille. Koko ajan. Mikä tää? Mikä tää? Iko moja. Iko moja. Osoitellaan jonnekin. Ja tai sit kun osoittaa kauemmas, niin sit muuten tuo Iko pitää muuttua. Siinäkin niilläkin on se etäisyysjuttu, että sit kun joku, niin se ei pysty koskee, niin sit se on Choco, moja, niin kuin mikä toi on, tai kykot, jolle sä nää, niin kykot, ei, niin mitä se meni, kykot moja. Toinen on se, että kun sä et nää, ja toinen on, jos se on niin kaukaa, että sä et pysty niinku koskee siihen. Niin se on semmoset etäisyydet, että tässä, tuolla, siellä. Jotenkin sille ne suomitetaan. Sitä on kiva sana. Kven tsan ha. Kven tsana. Siin tulee nyt aika vaikea näköinen. Siinä menee neljä ensimmäiseen. Käytän tuota VAE-yhdistelmää. G tulee ensin, eli konsonantti, ja sitten tulee tää kvae. Ja sitten sinne alle vielä vokaalin jälkeen mahtuu toi N, Gwen. Ja sitten tulee tää CH, koska siinä on toi tiitti. Chan, A, N, H, Chan, Ha. Ja sitten tässäkin toi H sopii tonne alle, niin sitten toi tarvii ton tyhjän toi noi äänteet tuohon ensin, koska siihen tulee vokaali A, Gwen sana. So I'm fine, it's okay, I'm okay, it's okay. Like, kuentsana, like, se on ihan ok. Esimerkiksi, jos joku tönnää siihen sua ja sanoo, että se on hampita, niin sit sä voit sanoa sille kuentsana. Mut sun pitää sanoa kyse enemmän virallisen, kuentsana jo. Niin, tää, se on kans, että sit kun sä puhuu tuntemattomille ihmisille, niin pitäisi käyttää tätä jo, jou, niinku jo päätettä, koska sillä tavalla sä pystyt tekemään melkein mistä sanasta vaan ja lauseen
päättää se tohon, niin sä saat siitä toinen virallisen ja ystävällisemmän kuuloisen ja sillä ettei kun ei pahota mieltä, kun niin pitäisi puhua yleisillä paikoilla ja tuntemattomille ihmisille, kyllä sana jo. Sitä voi käyttää ihan niin kuin niihin kaikkiin. Toi jo kannattaa muistaa. Jou. Se on se pääte. Sitä, se voi tulla myös välissäkin lauseissa, mutta aina jo on formal pääte. No siitä mä voisinkin vielä sanoa, John Detmal kutsutaan formal, kun siellä on nyt niin kuin virallinen, eli puhutaan niillä tuntemattomilla työpaikoilla, kaupassa ja vanhemmilla ihmisillä. Ja sitten pammal, eli se on tämä informal, eli kavereille, tutuille, sitten kun sä menet johonkin kauppakeskuksessa tunnet, tai sitten nuoremmille. On jotain nuorempia ihmisiä, niin sitten sä voit heittää pammaliin. Ja mäkin olin jo sen verran vanha silloin, niin mä pystyn puhumaan pammaliin siellä jollekin koulukavereille helposti. Mutta mun mielestä pammalin puhuminen on vaikeampaa kuin John Detmali. Eli siihen, kun sä saat laittaa näitä tiettyjä jo ibnida-juttuja, näitä nida-juttuja, subnida, kaiken näköisiä näitä päättejä, ne päätteet oli helppo, ne kun tiesi, niin sä pystyt päättämään paljon helpommin sanoja. Jotenkin pammalis pystyy muokkaamaan niin paljon ja jättää, niin se jää jotenkin vajaaksi, ja se oli paljon vaikeampaa. Niin mä suosittelenkin opettele formaalia, koska sillä pärjäsit paremmin paikoissa. Ja se on mun mielestä helpompaa. Et alus vaan joo perään, niin pääset helpommalla. Ja sit mulla on täällä tämmönen hyvä heitto tää ahaa. Ramyun Mokko Kale. Tää Ramyun, eli raamen. Se korealainen instant noodle. Todella hyvä, ihan eri kuin Suomen toinen kaupassa. No aivan toi noin kuraa ja ei siellä ole vaihtoehtoja. Et kyllä mäkin noit söi vaikka yritti syödä terveellisesti ja kaikkea, mutta on noin hyviä ja kannattaa kokeilla. Niin, mutta ramen mokko. Mok tää on syödä. Eli mokko. Ramen mokko. Kalle. Ka on mennä. Ja toi kalle, toi l, lae, on niinku kysymys, tai sille haluatko. Sitä käytetään siihen, haluatko. Kalle. Do you want to eat ramen? Ja tämähän tarkoittaa myös sitten Netflix and chill koreaksi. Tää oli aika hauska. Piti koittaa joskus kysyä joltain, nähdä reagointi. Mutta eipä tullut sitä oikeasti käytetty. Tiesi, mitä tarkoittaa. Niin ehkä mä joskus vitsillä se heitin, mutta joku nauroi vaan. Se oli ihan oikein. Läppähän siitä sai, kun tiesi tämmöisen jutun. Ja ne kuvittelet, että sä et tiedä. Raamin makkalle. Niin ja voisin vielä ihan tähän lopuksi selittää näppäimistön juttuun, koska mä opin kirjoittaa koreaa aika hyvin näppäimistöllä, että niin kuin nopeasti. Ja mä en osaa suomeksi tai englanniksi, mä en osaa käyttää 10 sormijärjestelmää. Sitten kun mä kirjoitan toi noin suomeksi, niin mä käytän tälleen 2 sormea ja kädet menee täällä mihin sattuu. Mutta sitten mä opettelin koreaksi 10 sormijärjestelmää, koska mä en voi tehdä samaa. En mä voi katsoa tänne, että mikä on missä, koska ei ne lue. Ja sit mulla oli näytöllä tietenkin, että mikä toi noin, mikä vastaa mitäkin korealaista. Ja sit mä sitä kautta ensin tietenkin katsoin, mutta mä pidin sormet näin 10 sormijärjestelmässä. Ja sit se oli paljon parempi, kun mä opin ne muistamaan. Mä voin katsoa kameraa ja mun pitäisi pystyä kirjoittamaan. Kirjoitetaan vaikka kameran katsomalla, että minä puhun koreaa kohtalaisesti tai hyvin. Eli Jonnun Hankuk
O, no nyt tuli väli, sen mä tiedän. R, tsal, mikä kirjoittaa tai lukea. Mitäs käytetään lukea? Il, go, jo. Nyt meni aika hitaasti, kun mä mietin, mitä mä kirjoitan. No niin, ei se nyt ihan mennyt putkeen. Mitä siellä on? Il. Se on hanku. Niin, no toi meni aika hyvin. Se on hanku. Mä oon käyttänyt paljon. Il. Ilojo. Niin, niin. Se pitäisi olla tuolla alhaalla. Il. Il. Gojo. Ja tässä piti olla tsal. I'm good at reading korean. Sitä mä olen mielestäni. Ainakin mä osaan sitä lukea. Niin. Niin. Sen kun opetteli sillä tavalla, ettei tarvitse katsoa, vaan löytää, niin sitten vaan vaihtelee niin kauan, että löytää. Ja se on paljon helpompi. Sitten oppii oikeasti mun mielestä, mä kirjoitan sitä tosi nopeasti. Sitten kun mä tietäisin vaan, mitä mä kirjoitan, niin se ei ole vaikeaa. Ja sitten on helpompi harjoitella. Jos olette semmosia kuin Memrise ja Duolingo. Duolingo oli hyvä toi noin niin kuin aloittaa. Mä voin tässä nopea näyttää. Ja tää on. Mulla on korealainen näppäimistö, niin mä pystyn vaihtaa se sillä, että mä painan Windows kiitä ja Space, ja sit se vaihtaa takaisin. Tai sit kun mä oon tässä korealaisen näppäimistössä, mä pystyn painamaan Alt-GR, niin mä saan englantilaisen, mutta sitten mulla on se ongelma, että täältä puuttuu ä ja ö, niin sitten tulee paljon virheitä silloinkin. Et jos mä kirjoitan englanniksi jotain, esimerkiksi kun mä translateen, niin sitten mä käytän tuota Alt-GR, mutta muuten mä vaihdan näppäimistön kokonaan. Joo, eli nyt. No, mutta se on hauska, kun sä kirjoitat tälle, niin Google kyllä ymmärtää, että sä yritit kirjoittaa Duolingo. Duolingo on ihan. Onks mulla joku akkontti? Mun mielestä mä kirjoittanut Facebookin, ai ei mitään. Nyt valmiina. No Duolingo. Oi jees. Ja toinen on Memrise. Mun mielestä Duolingolla oli hyvä aloittaa. Se oli niinku semmonen helpompi ja sai hitaasti ja miettii ja näki miten toi noin kirjoitetaan. Ja sitten Memrise pystyisi alkaa opettelemaan vähän niin kuin enemmän sanoja. Mun mielestä sitten kun halusi, että pitäisi tietää jotain sanoja, että pystyisi edes kirjoittamaan lauseen, niin sitten Memrise pystyisi opettelemaan lisää sanoja. No ihan jees. Ja sitten otetaan nyt vielä yksi. Talk to me in korean. Tää on ihan hito jees. Mä ostin niitten kirjan ja niitten YouTube-kanavat mä oon kattonut paljon. Suosittelen heitä erittäin paljon. Mulla on YouTubesti ja sit niin, podcasti. Näillä on podcasti. Sekin on ihan ilmanen, niin mä oon kuunnellut paljon podcastia. Ja sit on vielä How to study Korean. How to study Korean. Eikö se nyt sillä nimellä? Niin täällä. Mä olen harjoitellut toi noin. Täältä löytyy sitten kielioppia niin kuin hyvin kans. Tää on ehkä ykköspaikka, mistä mä olen kielioppia harjoitellut. Mä oon jossain täällä 80. Että mä vielä käyn, mä olen sen verran huono opiskelija, että en ole vieläkään vetänyt läpi. Mutta täältä saa hyvää opetusta. Ja saa omaa tahtia lukea ja testailla ja oppii sitä kautta. Hyvin selitetty englanniksi. Oliko sitten vielä jotain? Niin. Voisi vielä tästä näin näppäimistöstä sen verran, että kysymysmerkki tulee shifti ja tuolta. Se on aika yleinen. Huutomerkki on oikeassa paikkaa, mutta sitten nämä on hiukan eri järjestyksessä. Ja täältä näin äästä ja ööstä löytyy sitten jotain noiden merkkejä, tätä korealaista. Ne mä opettelin ihan kokeilemalla, aina kun tarvittiin tätä, mä vaan kokeilin niin kauan, että löysin. Ja tosiaan shiftiä tarvii, ei tarvii isoihin kirjaimiin, vaan tarvii siihen, että jos tosta nyt tulee
QWERTY, niin täältä tulee, on nyt jo korealainen päällä, täältä tulee nämä konsonantit. P, C, J ja nämä. Sitten kun mä painan shiftiä, niin ne samat muuttuu neiksi tupliksi. Niin se on niin kuin aika helppo. Panet shiftiä, niin sieltä tulee se tupla siihen. Nämä on sitten vähän vaikeampia nämä toi noi vokaalit. Täällä oikean puolella on näitä vokaaleja, niin niistä tulee sitten nämä toi noi eri versiot, mistä tulee näitä lisäviivoja. Ja aina painan tuota ruotsalaista oot. Tää on kyllä niin turha. Mä en tiedä, eihän mä sitä käytä ikin muutenkaan, mutta kun kymmensormijärjestelmässä mä haen sitä, niin mä aina, kun mä yritän hakea eetä tai je, niin sitä paina yhden liikaa tonne ja tulee tää. Ja sit vaan kumittaa, no onko se nyt pikkurilli, mä painan tuota, senkin oppii nopea vetää sieltä. Niin. Mä en muista, katoinko mä jostain jotain kuide, että varmaan miten sormet pitää olla, mutta sit mä vaan sitä kautta, niin kuin sormimuistista, ja kattelin jotain translatoria ja aloin vaan vetelemään, niin sieltä se lähti. Oliko se vielä joku? En tiedä. Kyllä siihen tuli nyt jo niin paljon. Tuli varmaan aivan liian pitkä video. Kukaan ei tule ikinä katsoa tätä loppuun ehkä. En tiedä. Toivottavasti toi noi joku joskus innostuisi, kun ei tykkää englannin kautta harjoitella. Itsehän tykkää englannin kautta harjoitella, mutta tätä löytyy sitten taas englanniksi niin paljon YouTubesta, niin mä päätin tehdä suomeksi. Sen takia on hyvä osaa kaikkia kieliä. Ja tää on kyllä mielenkiintoista. Heitä jotain kommenttia ja toivottavasti oli mukavaa. Kyllä tässä ainakin asiaa tuli. Enkä mä nyt ihan kaikkea vierestäni väärin opettanut. Pitkä lessoni. Good luck. Katsotaan tuleeko lisää lessoneja. Jos joku joskus katsoo, niin katsotaan sitten sen jälkeen. Tällä alku.